Heidi, mikä tämän varsan suku on? No, tämä on Black Velvet ja Alcatraz Koriolan. Miksi sä ajattelet, että tämä on sun paras varsa koskaan? Se on tämä oikeastaan kamerassa. Mutta tämä on erittäin hyvä varsa. Ja tämä on napakka ja nopea. Ja molemmat on oikein hienoja. Ja kiltti. On. Kuinka vanha tämä on nyt? No, tämä on nyt jo niinku... Toinen hetkinen. Tämä on nyt kuukauden verran. Ja kuinka vanha se toinen varsa on? Se on 3 viikkoa.